Yhdysvaltain Jeremy Abbottin johtopaikka säilyy ja säilyy. Se on kestänyt jo kaikkien muiden kuuman ryhmän luistelijoiden hyökkäyksen. Kestääkö vielä viimeisenkin jäälle? 19-vuotias moskovalainen Alexander Uspensky, Natalia Dubinskaya, häntä valmentaa. Taustalla vaikuttaa myös legendaarinen Alexei Mishin. Uspenskia pidetään erinomaisena tulevaisuuden tähtenä, lupaava taiteellinen kaveri. Vertailupohjaa on haettu muun muassa Ilja Kulikista, Alexander Abtista, loistelijoista, jotka tietysti lajin ystäville ovat kovasti tuttuja. Sijoitus kolmas lyhyt ohjelman jälkeen vain pisteen Abbottin takana, eli nyt huipentuu vuoden 2006 Finlandia Trophy-kilpailu miesten osalta. Ja lähdetäänkö nelosella liikkeelle? Kyllä lähdetään yrittämään, mutta tämäkin päätyy kaatumiseen. Venäläisluistelijat ovat täällä nelosia yrittäneet, mutta ilman onnistumista. Haparoiva alku Uspenskilta. Flippi, kaksoistulppi onnistuu, mutta jotenkin varovaisen kuvan Uspensky alkuhetkien aikana on antanut.
Tyylikäs yhdistelmä, piruetti, jalanvaihto, piruetti, huipentaa, päättää miesten kilpailun. Aleksander Uspenski, moskovalainen kisan viimeinen luistelija. Tuo hänen suorituksensa oikeastaan hieman summaa mielestäni sen, mitä tänään nähtiin. Potentiaalia on, mutta vielä hieman keskeneräistä tekemistä. Kausi on alkuvaiheessaan ja voi olla, että kevään tullen ohjelmat ovat hioutuneet. Kunto on vielä paremmin kohdallaan kuin tänään ja luistelukin sitä myöden sitten parempaa. Lupaava kaveri tämä Uspenski, nuori, erittäin hyvä esiintyjä, taiteellinen ilmaisu, mutta vielä jäi teknisesti hiottavaa. Vielä miesten kilpailun viimeiset pisteet ja samalla jännitetään, onko kisan voittaja Yhdysvaltain Jeremy Abbott. Kyllä on, nimittäin Uspenski ei nouse kakkosia korkeammalle, toiseksi kuitenkin 184,63, vain 15 sadasosaa ohi maanmiehensä Sergei Dobrinin. Hän nousee siis pykälän ylöspäin, mutta ei aivan kärkeen. Eli Finlandia Trofin voittaja vuosimallia 2006 on Yhdysvaltain Jeremy Abbott.